Tänään nostetaan kissa pöydälle. Sillä kissahan on se eläin, joka herättää voimakkaita intohimoja puolesta ja vastaan. Yksi pieni kissa on ollut monen mehevän naapurisodan alkuunpanija. Tämä on aivan faktaa. Siis kaikilla suurmiehillä on ollut omalaatuinen suhtautuminen kissoihin. Ainakin Aleksanteri Suurella ja tuolla Napoleonilla ja Hitlerillä, ihan vaan muutamia mainitakseni, niin ne vihas kissoja kuin ruttoo. No ne vihas, mutta nythän Suomessa Pentti Linkola on nostanut tämän kissakysymyksen esiin. Niin, Pentti Linkola on väittänyt julkisesti, että Suomessa on tällä hetkellä 10 miljoonaa kissaa. Ja hänen mielestään tämä Egyptissä tunnut laji, siis koska kissa ei tänne Suomeen kuulu millään tavalla, niin se pitää jollakin tavalla hävittää sukupuuttoon Suomesta. Pentti on sanonut, että siellä hänen kotoseudullaan Vanajaveden rannalla, niin siellä on jo 20 lintulajia hävinnyt kissojen takia sukupuuttoon. Joo. Ja tänään meillä täällä Kakenpesulassa on itse Pentti Linkola paikalla ja hän kertoo, että mikä hänen suhteensa tähän kissakysymykseen on niin kuin loppujen lopuksi. On tosi kiinnostavaa sitten katsoa, että miten tästä 10 miljoonasta kissasta päästään eroon. Mikä voi olla se keino, mitä nyt tehdään? Hyvä idea, loistoidea. Kato, pannaan ne kaikki ylimääräiset kissat lentokoneeseen ja roudataan sinne pyramidin juurille Egyptiin vaan sinne lepäilemään ja aurinkoon. Just joo. Mutta toinen keinohan on sitten se toinen kissa ihmisten tapa. Eli niitä otetaan kotiin sisäkissoiksi, vähän sellaiseksi mukaviksi sisustuselementeiksi. Täytettynä. Elävänä. Ah niin, elävänä. Tietysti. Mutta oli siis tämän kissakysymyksen ratkaisu sitten mikä tahansa, niin se täytyy myöntää, että tällä hetkellä kissa on osa tätä pohjoismaista kulttuuria. Kyllä me Pekka Töpöhänen tunnemme tarkkaan kaikki, vai mitä? Joo. Ja tiedetään myös, että Erik Tavasarnan lallukissa asusteli Liemikuulhossa ja välillä tepsutteli siellä Sibeliuksen kirjeiden päällä Erikin kirjoitellessa kirjojaan. Ja sitten on tämä Veikko Lavin kissa myöskin. Hän oli vähän sivistyneempi. Hän oli yhtä sivistynyt, sanotaan näin. Hän viihtyi tässä Tapio Virkkalan maljakossa. Mutta vitsit sikseen, koska nyt täällä todella niin kuin mietitään tätä kissa-asiaa hirmu kokonaisvaltaisesti ja kissamaisella logiikalla. Ensin otetaan aika pehmeä ote, mutta kunhan Linkola tulee pesulaan, niin kyllä varmasti kynnet tulee esiin. No niin, pulinat pois ja nyt kissat kuviin. Elävät sellaiset. Noin. Ja Vallu. Kissa ei kuulu Suomen luontoon. Se tuotiin tänne varjelemaan meidän vilja-aittoja. Kissaa on käytetty esimerkiksi autististen lasten hoitamisessa, dementia potevien vanhusten hoidossa on käytetty ja hyvin paljon vankiloissa käytetään. Siis kissa on todella terapeutti. Hän on 17, niin siksi hän ei ole enää niin kaunis kuin hän oli nuori. Kun me ruvetaan laskemaan näitä prosentteja, oikein sillä lailla, että katsotaan kuka mitä tappaa, niin taitaa jäädä kissa häviölle. Puolassa tehtiin 70-luvun lopulla tutkimus, eli 500 niin sanottua kotikissaa ammuttiin. Ja sellaisia kissoja, jotka saa vapaana kulkea luonnossa, tutkittiin sitten, mitä sieltä massusta löytyi. Ja sieltä löytyi 74% pikkujyrsijöitä, juuri niitä, joita varten kissaa pidetään. Ja lintuja ja raatoja vain 3,6%. Onko tämä minunkin yön kuningattareni silkin pehmää höpönassu, joka poistaa stressin kuin stressin alta minuutin pelkällä olemassaolollaan? Onko hän sittenkin vain häikäilemätön hyväksi käyttäjä ja pitää lämmintä ruokaisaa kotiani pelkkänä tukikohtana terrorihyökkäyksiä varten? Heikki Suojakari, sä oot tuonut kissan tänne meidän pesulaan. Kuka hän on? Hän on Arkens Silver Morris. Kotoisesti kutsuttuna Morris. Morris vaan, moi. Ja 13-vuotias Oslossa syntynyt abessiinialaisrotunen hopean, mustahopean värinen kollipoika. Miten hän kokee tämän pesulan ympäristön? Näkehän sen. Tottunut nähtävästi pesulassa olemaan ennenkin. Mitkä on ne parhaat asiat, mitä Morriksessa on? Esimerkiksi luonteessa, jos luonne on tällainen hyvin, hyvin ulospäin suuntautuva ihmisrakas, niin kuin yleensäkin abessiinialaiskissalla on tämä ihmishakuisuus päällimmäisenä. Pinna on pitkä. Mä en oikeastaan voi kuvitella, että Morriksella on tilannetta, missä pinna palaa.
Sä sanoit, että ei voida edes paljastaa tässä, että kuinka monta kissaa sulla on, mutta niitä on useita kymmeniä. Useita kymmeniä. Oikeastaan meidän perhe elää määrätyllä tavalla kissojen ehdoilla. Oletko sä hurahtanut kissoihin, niin että sulla täytyy olla niitä niin, eikö yksi tai kaksi riittäisi? Minkä takia kymmeniä? Se on aikojen kuluessa tullut, jos meidän perheen kissahistoriaa sillä tavalla valotetaan, niin 5 kissaan asti uusi kissa oli aina se viimeinen kissa. Ja sen jälkeen tapahtui sitten semmoinen räjähdys. Ja toki suurin osa näistä meidän kissoista on rotukissoja, näitä hienoja kissoja, mutta silloin 30 vuotta sitten, kun me on tämä puuha aloitettu, niin meidän kautta kulki näitä niin sanottuja katastrofikissoja, tuommoinen 6-70 kappaletta sillä tavalla. Siis, että silloin soitettiin, että nyt on jonkun kesäkissä jätetty tänne ja viittiks tulla hakemaan, se on ihan villi. Ja ne nyt sitten aina kumminkin kintaa kädessä saatiin kiinni ja tämmöinen villikissakin. Kun sitä kohdeltiin oikein, niin ne kesyntyi täydessä. Minkä takia siinä on niin, että kun tutkii kissan historiaa, niin tuntuu, että siellä idässä se liittyy pyhyyteen, mutta täällä lännessä pahuuteen. Eli kissa on saanut hyvin kaksinaisen vastaanoton ja voimakkaasti jakanut. Kissa jakaa ihmiset hyvin tarkasti kahtia. Ja niin metkaa se onkin niin tuollaiset määräämään pyrkivät ihmiset. Tulee nyt lähinnä mieleen tältä puolelta, Hitler oli kissan vihaaja. Churchill taas rakasti kissoja. Ja kissa jotenkin omalla olemuksellaan, luonteellaan, se jakaa. Se joko nostetaan jumalarvoon, taikka sitten se on paholaisen sanansaattaja, mikä pitää kerta kaikkiaan tappaa aina kun nähdään. Myöskin Morriksessa, vaikka näin hassun höpörö tässä onkin, niin määrätyllä tavalla niissä on yksistään ulkonäössä on määrätyllä tavalla tuommoista villiyttä, kesytöntä. Olen vahvasti sitä mieltä, että kissa ei kuulu suomalaiseen luontoon. Ja olen 30 vuoden aikana tehnyt tätä valistustyötä ja mielestäni aika tavalla hyvin onnistunutkin siinä. Mutta kun se kissa on kerran ihmisen toimien seurauksena päästetty sinne luontoon, niin ei sitä probleemaa pidä kirveellä selvittää. Morriksella on pyykkivuoro. Mitä sä nyt ajattelit pestä? Tää on Morriksen pesä. Tää on näyttelymatkoilla mukana näyttelyhäkissä ja siellä Morriksen huoneessa. Tämä tässä on kuvataiteilija Sirpa Jokisen kukkakissa ja tässä on kukan karvaa. Siitä tulee käsityötaidetta. Tämä korkealaatuinen angora villatakki on Sirpan äidin kutoma ja se on kukan karvasta. Niin että karvat vaan talteen ja taiteeksi. Pentti Liikola, sä oot jossakin sanonut, että ihmiskunnan tärkeimpiä keksintöjä on kumisaappaan ohella se, että on osattu kesyttää koira ja hevonen. Mutta kissa ei tähän sun lämpimään eläinidylliin kuitenkaan pääse mukaan, vaan pääseekö? No ei Suomessa missään tapauksessa. Se on ihan toisten maanosien ja ilmastovyöhykkeiden eläin. Sinun suuhusi on laitettu tällaisia asioita, että sä oot ryhtynyt tappamaan kissoja ja sitten sinulla täällä, että Suomessa on 10 miljoonaa kissaa. Ja näistä pitäisi päästä oikeastaan eroon. Onko näin asia? Tässä kissakysymyksessä tai kissan pidossahan näkyy tämä ihmisen ääretön sydämettömyys ja tylyys, piittaamattomuus luonnosta. Minua ei kiinnosta ollenkaan, tai ei ollenkaan, mutta jotenkään ratkaisevasti se, että mikä on kissan ja ihmisen keskinäinen suhde, vaan se, mikä on kissan suhde luontoon ja mitä kissa tekee luonnossa. Aivan samalla lailla kuin ihmisten väliset, ihmispopulaatioiden väliset kahakat, eli niin sanotut sodat, ne on aika vähän kiinnostavia. Toisiahan tappavat. Ja kiinnostava on vaan se todellinen sota, mitä on
käyty, niin kauan ihmisiä on ollut tämä ihmisen sota luontoa vastaan. Ja sitä vastaan minä kapinoin. Miten kissa on sitten osallinen tässä ihmisen sodassa luontoa vastaan? Kissa on yhtä kuin ihminen. Sehän on ihmisen ase. Ihminen ei pysty esimerkiksi pikkulintuja ja pieneläimiä tappamaan. Se käyttää siinä kissaa sitten niin kuin työrukkasena. Ja sehän on. Se on yksi niitä hirvittävimpiä asioita esimerkiksi meillä Suomessa. Että tosiasiassahan on tietysti tämmöisiä perhekissoja ja museokissoja ja kaupunkikissoja, jotka kulkevat vaan talutushihnassa ulkona ja suseettikaulassa ja vielä mieluummin kellokaulassa. Ja niitä vastaan mulla ei nimenomaisesti ole mitään, vaikka kyllä mä nekin korvaisin tavattoman paljon kiitollisemmalla kotieläimellä koiralla. Mutta 95% meidän kissoista todellisuudessa ne kulkee ulkona maastossa osan päivää. Etupäässä on, kun ihmiset nukkuu, että menepä mihin hyvänsä Suomessa aamuyöllä ja aamuvarhaisella autolla tai polkupyörällä tai jalan. Niin, ja väijyviä kissoja pienellä matkalla näkyy kymmenittäin. Ja etupäässä ne on kotikissoja, jotka on aina siihen aikaan ulkona jahdissa. Ja laskelmat esimerkiksi lintumaailmasta, mitä on tehty jossain Ruotsissa ja Englannissa, niin miljoonissa lintuuhreissahan ne liikkuu. Miten tämä sun arvioisi sitten, kun sanoit, että Suomessa on 10 miljoonaa kissaa? No se on tuommoinen. Onko se liiottelua tahallaan vai? Ei, se voi olla sen suuruinen. Joka tapauksessa se on kasvanut tämän elintason nousun myötä moninkertaiseksi minun elinaikanani. Ja kyllä se saattaa jossain tuommoisissa luvuissa liikkua syksyllä. Mutta sä et hyväksy tällaista, että esimerkiksi nämä kissaruokien valmistajat ja vastaavat arvioivat, että niitä on ehkä 400 tai 500 000 tarkkaa määrää. Niin, siis olemassa. Näitä, jotka saa tätä purkiruokaa, hänen maksaa ja muuta tällaista. Mutta eihän se ole kuin sitten semmoinen. Niin tässä on arvio koko populaatiosta kylläkin, että ei niinkään hänen maksaa kissoista. Enkä se niitä kiinnostaa siihen. Jotka syö lintuja ja myyriä ja hiiriä, niin nehän ei ole näin kissaruoan valmistajien intressi. Eikä varmaankaan niillä ole siitä mitään käsitystä. Kyllä se on suunnaton. Suunnaton määrä joka tapauksessa. No miten tämä kissakysymys pitäisi sitten ratkaista sun mielestäsi? Jos meillä on tämä 1 400 000 kissaa, niin mitä Suomessa pitäisi tehdä, kun täällä on vieras eliölaji tunkeutunut? Niin, taikka miljoonia joka tapauksessa. No se, minä tietysti toivoisin, että se, tämä hiirten ja rottien torjunta, joka nyt ei kissalta onnistu vallankaan rotaan. Tämä on kyllä yksi kissa 10 tai 50, joka rotan kanssa lähtee ottelemaan. Ja hiiret juoksee kissalta suojassa omissa koloissaan, vähänpäähän se niin. Minä tietysti toivoisin, että sitä pidettäisiin samalla lailla jotain pientä kissamäärää kuin kilpikonnia ja salamantereita ja käärmeitä, että niitä pidettäisiin sisällä elätteenä. Ja ei koskaan ilman sitten taluttajaa niin vietäisi ulos. Sinä Juha Rantala, sä toimitat tämmöistä elämänsuojelijalehteä, niin mitä sä niin ajattelet tästä kissakysymyksestä sitten? Ootko sä Linkolan kanssa samalla linjoilla? No, että onko kissa narussa vaan voidaan viedä ulos ja sitten aina saattajan mukana ollessa ja sitten hänen pitää vaan elää sisätiloissa? No ehdottomasti en ole samaa mieltä. Mitä tulee tuohon Ilta-Sanomien artikkeliin, niin esimerkiksi tämä 10 miljoonaa, no mä ennemmin luotan niihin, mikä sä sanoit niitä tilastoja, että Suomessa ehkä kuin 500 000 kissaa tätä luokkaa, koska 10 miljoonaa, että missään nimessä pidä paikkaan. Sitä on niin monet kritisoinut sun kirjoitusta tai saa kommentteja siitä niin, että kuinka väärissä on siinä suhteessa. Mikä tulee tuohon, että kissa on tuotu Välimeren maista Suomeen, no käytännössä kaikki, mikä Suomeen on tullut jostain muualta, onhan ihminenkin tullut jostain muualta, kun tässä nykyisessä Suomen alueelta alun alkaen tänne. Ja kuitenkin se, että mitä sanoit, että kissa ei ole mikään rottia ja hiiriä pysty tuhoamaan, se on aivan totta, koska nimenomaan nämä kesykissat, niin ne nimenomaan elää sillä ruoan, mitä ne pääsin saa kasvattajiltaan, ja tällainen on villikissat on toinen asia sitten. Eli ne ei uhkaa sen paremmin hiiriä kuin rottia, kun ne ei pääsin lintujakaan. Kun se sanottu, niin villikissat on eri asia taas, mutta niihinkin mä ehkä suhtautuisin hieman toisella tavalla, kun laittaisin loukkuja tonne pitkin luontoon, johon voi mennä muitakin eläimiä kuin kissoja, tai ampusin niitä. Tietysti kun joutuu kuuntelemaan täydellistä asiantuntemattomuutta, niin
tämä menee vähän sanattomaksi. Siis näissä asioissa tietysti ne, jotka on vuosia tai vuosikymmeniä tutkineet lintuja ja kissoja ja joiden elämä on siellä maastossa ja sekä pihapiireissä, että niin nehän tietysti tästä tietää jotakin. Kyllähän meillä on sentään vaikka kymmeniä tuhansia riistahoitajia ja luonnonystäviä, jotka ilman muuta likvidoi kissan tavattaessa. Kun minäkin en suinkaan ole ryhtynyt tappamaan kissoja, vaan niin kauas taaksepäin kuin mä muistan, niin mä oon poistanut kissat ainakin omasta pihapiiristä. Myös kotikissat vai? Ei ole mitään eroa kotikissalla ja villikissalla. Ne käsitteethän on ihan järjettömiä. Paitsi, että kotikissa hankkii ravintonsa muualta kuin villikissa. Niin, siis kotikissa saattaa saada ravinnon, mutta metsästää yhtä lailla ja jättää koskemattomaksi sen tappamansa saaliin.